on tosi kivaa. Kuuppeli sakkeli vuoroni! Jee, mennään johonkin toiseen laitteeseen. Joo. Sisko, onks sun pakko olla kuvassa? Sukkeli, pappeli, kukkeli, joo. Kuka toi on? Niin, hei, ootteko te nähnyt mun kaveria? Onko se sun tyttö? Oota, se tuli tähän näin. Sukkeli, pappeli, kankeri, puupeli ja käydään sinne päin. Se tuli vaan. Joo. Onko se jääty tonne? Ai moi! Mennään johonkin laitteeseen. Ei tää oo. Tää on surkee. Mennään Tukkijokeen uudestaan. Okei, mullakin. Hyvä biisi. Anteeksi, ootteko te töissä täällä? Saataisiko me ruokaa? Voitaisko me saada tähän ruokaa? Joo, mitäs te haluatte? 2 kokista vielä. Sitten ja 2 keksiä, 3 keksiä ja 2 kokkaa. Kuka on? Kuinka muotoisia? Ihan sama. Mä pyöräsin.